Kari Kiviluoma. SIK junioreiden nelodivisioni joukkue on aloittanut harjoitukset. Kerros vähän, mitä kuuluu Poppolle? Kuuluu tällä hetkellä tilanteessa nähden oikein hyvää, eli eilen ensimmäinen tapahtuma oli tuolla Vosportisillalla pieni palaveri ennen ensimmäisiä harjoituksia ja 22 pelaajaa oli paikalla. Äärimmäisen hyvä startti ja siinä käytiin läpi pikkusen muutamia perusasioita, mitkä asioihin liittyy ja sen jälkeen treeni päälle ja siinä on tällä hetkellä on sovittu niin, että Miika Asunmaa ja Joonas Kuivalainen ottaa pelaajavalmentajan roolin kyseisessä joukkueessa ja ottavat niin kuin toimivat myös siinä pyörittäjinä kyseisessä joukkueessa ja ovat siihen hoitaneet asioita jo tässä vaiheessa niin hyvälle tolalle. Niin, pistettiin tämä joukkue 2 vuotta sitten oikeastaan pystyy vähän semmoiseksi niin kuin B2-seksi ja se palvelu tarkoitustaan ainakin tähän asti varmaan tosi hyvin. No kyllä joo, että kyllä se on nyt kun pelaajamäärät tuntuu olevan myös tuolla vanhemmissa ikäluokissa kohtuu suuria, eli näille on oikeasti tarvetta näille, että ei me tarvitaan, jos A-nuori-ikäisiä pelaajia on tällä hetkellä meillä 3 plus 35 ja B-nuori-ikäisiä pelaajia 30, niin kaikki voi sitä miettiä, että ei ne yhteen joukkueeseen millään mahdu yhtä aikaa kaikki pelaamaan, eli tämmöiselle on oikeasti tarvetta. Plus sitten, kun meillä on vielä mukava määrä sitten ei-juniori-ikäisiä pelaajia mukana, jotka viime vuonnakin vielä iso osa 2. tai 3. pelasi, niin sitä kautta me saadaan tästä oikein mukava semmoinen 20-25 pelaajan harjoitusryhmästä kautta pelaava joukkue. Joo, ja kun katselin tuota nimilistaa, kun vilkasi tuossa, niin kyllähän tällä joukkueella pitäisi ainakin näin meikäläisen vaatimattoman mielipiteen mukaan, niin kyllä top 4 pitäisi 4 päästä. No ehdottomasti siitä lähdetään, että kyllä pärjäämään lähdetään, vaikka nyt on tultu vuosi per sarjaporras ylemmäs, niin kyllä tässä koitetaan ehdottomasti myös sinne kärkisijoituksia tapella ja hyvää aktiivista futista pelata, joka sitten auttaisi myös hyvin lopputuloksiin. Ja sitten vielä se, että kun niitä junnuja tosiaan on näissä tietyissä ikäluokissa aika paljon, niin pistetään vielä se B2-kin pystyy uusiksi. No kyllä, sä luit hyvin ajatuksia, eli kyllä näin tulee tapahtumaan, eli B2-joukkue tullaan perustamaan tässä nyt ja tämän kuun lopussa on ilmoittautuminen ja me olemme asiasta keskustelua käyneet ja siihen tulokseen tulleet, että se perustetaan jo nyt. Eli nyt tulevaksi keväksi pannaan B2-joukkue. Ei mitään, tämä vaan tarkoittaa, että sinullakin ei tekeminen lopu. Ei se lopu, mutta hyvän asian kanssa saadaan töitä tehdä. Hieno homma. Kiitoksia. Kiitos.